Niin, huomenta. Martti Rask tosiaan ja Luonnonvarakeskus on työnantaja. Aiheeksi on annettu rehevöitymisen vaikutus Suomen järvien kalastoon, eli edelleenkään ei mennä lintuihin. Ja katsotaan, kuitataan tämä rehevöitymisen selittely sillä, että kysymyksessähän on lisääntyneen ravinnekuormituksen aiheuttama biologisen tuotannon suurentuminen, joka menee lävitse koko ravintoverkon ja kaloihin. Tällaisella periaatteella yksinkertaistetuimmillaan, eli kun tuotantotaso suurenee, niin vastaavasti kalatuotanto ja biomassa suurentuvat myöskin, ja yhteisössä tapahtuu, jos nyt ajatellaan vaikka Järvi-Suomen jotain paikkoja, niin tapahtuu niin, että liukkaravinteisen muikkuveden tuommoinen lahensukuisten kalojen vallinta muuttuu sitten ahvenkaloa valtaisuudeksi, kun mennään tuotannossa eteenpäin, ja sitten kun ollaan oikeasti rehevillä aikoilla, niin ollaan särkikalavaltaisissa systeemeissä. No, järvet eivät ole veljeksiä. Monta tärkeää asiaa, tai hirveänkin monta tärkeää asiaa, mitkä vaikuttaa tässä rehevöitymiskala-asiassakin. Yksi tärkeimmistä on vesistön koko. Tässä on Mikko Olinin pääkomponenttianalyysiä lainattu. X-akselilla kulkee rehevyystaso ja järven koko tai volyymi Y-akselilla. Ja jos meillä on pienet järvet, niin meillähän on siellä ahven, särki, hauki, kolme ensimmäistä kalalajia, ja jos sellainen järvi rehevöityy, niin niiden määräsuhteet muuttuvat, ja varmaan tullaan särkijärveen sitten. Sitten kun mennään suurempiin järviin, niin meillä on isompi lajipooli siellä, ja karulla puolella meillä on muikkumade ja tämän tyyppistä kalastoa, ja sitten kun tullaan tuonne rehevämmälle puolelle, niin sieltä alkaa löytyä särkikalaa ja kuha sitten tärkeänä rehevien vesien lajina. Ilmasto tai lämpötila on yksi yhtä lailla tärkeä asia, että tässä on vähän hassusti päin, kylmä täällä etelä tai alhaalla. Silloin kun me ollaan kylmissä vesissä, niin lajista alun pitäen on lohikalavaltainen, voi olla made ja niin poispäin. Ja sitten kun mennään lämpimämpään päin, niin tullaan silloin yleiskaloihin. Ja kun ravinteisuus suurenee, niin ollaan täällä taas särkikalojen ja kuhan hallitsemissa systeemeissä. Lajistosta lyhyesti sen verran, että tässä on parin sadan järven aineistoa, jossa on ollut 100 vertailujärveä ja vajaat 100 rehevöitynyttä. Niin tai näin, niin joka tapauksessa yleislajit, ahven, särki, kiiski, hauki löytyy kutakuinkin kaikista. Ja sitten kun tullaan tänne, tai mennään eteenpäin näistä yleisimmistä lajista, niin täältä alkaa toiset lahnat, salakat, kuhat, semmoiset, mitä on sitten jo rehevöityneissä järvissä suhteessa enemmän kuin tuommoisessa vertailutilassa olevissa. Pasuri, sorva, hyviä esimerkkejä myös. No sitten kun katsotaan rehevöydeltään erilaisia järviä sillä tavoin, että tai verkkokoekalastuksen saaliiden kautta, niin tässä on kolmeen
36 järveä ollut, jotka on ryhmitetty kolmeen fosforitasoon, 11, 30, 30, 50 ja yli 50, eli täällä niin kuin oikeasti rehevät paikat. Yleensä kun verkkokoekalastuksia tehdään, niin saadaan aina särkeä, roach, ahventa, perch. Ja oli se rehevyystaso melkein mikä tahansa, niin aina saadaan, mutta sitten kun mennään eteenpäin tänne rehevälle puolelle, niin sitten nousevat suhteelliset osuudet näillä pasuri, lahna, muita särkikaloja ja kuhakin sitten. No jos sitten mietitään kalan määrää, niin tarkkaa kalan määrää on tietysti, tai en tiedä tietysti tai ei, mutta on kuitenkin vaikea sanoa, ellei mahdoton. Voidaan verrata verkkosaaliita. Tässä on meillä esimerkkinä Tuusulanjärvi. Ja tuo on se systeemi, millä siis, miten Nordic-verkkoja laitetaan järviin. Ja yksikkösaalis tarkoittaa keskimääräistä yhden verkon kalan saalista. Ja tässä on muutama vuosi tai toistakymmentä vuotta Tuusulanjärveä ja yksikkösaalis liikkuu täällä 4-5 kilohaminoilla ja koko tuossa 36 järven aineistossa niin se vaihteli puolesta kilosta 6 kiloon eli yli 10-kertaisesti ja sitten kun otetaan äärituloksia niin siitä tulee vielä reilumpi siitä erosta. No sitten yksi vaihtoehto sitä kalan määrää tarkastella on hoitokalastussaaliit ja tässäkin itselleni tutuimpana esimerkkinä Tuusulanjärvi ja siis on saatu runsaimmillaan tehopyynneillä tuommoinen parisataa kiloa hehtaarille kalaa ja niukkaravinteisissä järvissä hehtaaria kohti voi olla muutama kilo, 10 kiloa, 20 kiloa. Joka tapauksessa voi olla monikymmenkertainenkin se ero. Tässä on, niin kuin tuossa edellisessäkin kuvassa, sinisen sävyillä on eri särkikaloja. Ja suurin osa siis särkikalaa siitä poistopyyntisaaliista. No sitten päätin ottaa tämmöisen ääriesimerkin tähän lisäksi. Meillä oli happikatotalvi reilu 10 vuotta sitten ja käytännössä se moni sen muistaakin ainakin parissa sadassa rehevöityneessä järvessä Etelä-Suomessa oli kalakuolemia ja tässä ensimmäisessä pompulassa on oikeastaan se syy, eli semmoinen tilanne, kun on lyhyt, lämmin, kuiva syksy ja sen, jonka päälle tulee nopeasti talvi, niin voi syntyä semmoinen tilanne, missä on tavallista lämpimämpää siellä jään alla, hapenkulutus hajotustoiminnan vuoksi tavallista suurempi ja se johti sitten kalakuolemia. Meillä tuolla Etelä-Hämeessä lähellä oli Äimäjärvi-niminen paikka, jossa tuntui, että meillä menee, tai että siitä lähtee kaikki kala sen kalakuoleman seurauksena ja kuollutta kalaa todella nähtiin paljon, mutta kun sitten mentiin keväällä uudestaan järvelle, niin okei, oli kevätpyynti, jolla saatiin vähän kalaa, suutareita, suurin osa, erikoinen tilanne, mutta yllättävää kyllä samana kesänä myöhemmin oli jo sitten valtava määrä kalaa ja se siis palautuminen tapahtui todella, todella nopeasti. Eli täydellistä kalakuolemaa ei kuitenkaan ollut ja sitten se, mitä jäi jäljelle, lisääntyminen oli valtavan tehokasta ja nopeasti tultiin suuriin kalamääriin. Se palautui siis nopeasti, ei aivan ennalleen kuitenkaan. Tässä on särki, jota sekä ennen että jälkeen kalakuoleman oli verkkosaalissa suunnilleen sama määrä.
Salakka hävisi oikeastaan kokonaan, Kuha hävisi kokonaan, se vaan nopeasti istutettiin uudestaan, kun on taloudellisesti merkittävä laji. Ja ahven oli se, joka siinä hyötyi nopealla ja tehokkaalla levittäytymisellä. Ja no, sen kalakuoleman heti jälkeen nähtiin semmoinenkin tilanne, että myös vesikirppujen keskikoko suureni, eli siellä oli hetken aikaa melko tyhjää, mutta sitten jo samana vuonna, kun paljon tuli kalanpoikasta, niin ne syötiin ja keskikoko pieneni hyvinkin alas. Näkösyvyys sen kalakuoleman jälkeen oli kirkkaampaa, makrofyytit runsastuivat nopeasti muutamassa vuodessa ja näkösyvyys siis suurin piirtein kaksinkertaistui. Se ilo kesti kuitenkin vain muutaman vuoden ja 2007-2008 oltiin jo taas tämän näköisessä systeemissä. Palataan kaloihin vielä sen verran, että kun kuitenkin oli sellainen tilanne, missä kalamäärästä, missä ekosysteemissä oli paljon tyhjää tilaa, käyttämättömiä resursseja, niin kalojen kasvu nousi erittäin rivakasti. Ja ahvenen kohdalla se johti jopa sellaiseen tilanteeseen, sitten, kun ahven muuten on tämmöisenä pioneerikalana nopea reagoimaan muutoksiin, niin yksikkösalit suurenivat niin, että parin vuoden päästä saatiin parhaillaan jopa 2,5 kiloa verkosta isoa ahventa. Siis tuommoisia kaloja. Ja jopa puolet verkkosaalista oli noita kaloja, mikä tarkoittaa niin kuin kalamiehen näkökulmasta sitä, että parempaa ei juuri voisi kuvitella. Mutta se ilo ei kestä nyt montaakaan vuotta. Ja siinä joko ympäristön palautuminen tai kenties osaltaan vaikutti, mutta myös kalastus, sillä viidakkorumpu soi ja virkistyskalastajien laumat tulivat paikalla ja aivan todella voimakas talvikalastus oli päällä muutaman vuoden ajan. Ja minun mielipiteeni, mitä en pysty mitenkään todistamaan, niin on se, että se nimenomaan nopeasti vei sen systeemin taas takaisin siihen ennen kalakuolemaa olleeseen rehevöityneeseen tilaan. Ja tässä viimeisessä kuvassa havainnollisesti tämä on 2005, näette tuommoisia ahvenenkörrejä verkon täynnä, ja 3 vuotta sen jälkeen nostetaan verkkoa ja pientä särkikalaa verkko täynnä ja järvi samassa rehevässä tilassa kuin mitä se oli ennen tuota kalakuolemaa. Tässä tämä, kiitoksia. Kiitoksia erittäin.